Mitä se äsken? Joku pieni. Oi. Pieni tommonen. Mitä pallo mikä? Vaikka noin niin. Toi mango. Pieni pallo. Mangomeloni. Onks te petty? Onko ne meidän ensimmäiset kesän ulkojäätelöt? Tältä on. Ei. Syötiin me vappuna. Salosannassa jäätelössä. Juu. Niin. Mut semmoiset niinku kioskijäätelöt. Kyllä jätski hyvä on. Vaikkei niin kauheasti tuu kesäisin syötyä jäätelöä, mutta niin. Täällä alkaa kohta tämä motoristien perinteikäs jokavuotinen kokoontumissiunaustilaisuus. Turvallista matkaa niin kuin kaikille. Karavaanaretkin näkee motoristeja sitten paljon siellä tien päällä, niin se on ihan hyvä huomioida kummankin puolesta. Porukkaa tulee, tää on tosiaan tämmönen perinteinen tää Liedos. Liedossa järjestetään aina näin toukokuun alkupäivinä, äitien päivän lähellä. Porukkaa tulee luultavasti ihan ympäri Suomea. Että mä oon onnistunut valitsee oikein. Nimittäin sen ihmisen kanssa, kenen kanssa mä tätä elämää vietä joka päivä. Kesäloma alkaa, se tunne vapauden. Ikkuna on auki, alku uuden tarinan. Lintujen laulu aamussa rastaa. Otan kaiken vastaan, enää en odota. Vasta leikattu nurmi tuoksu se huoneen valtaa. Yeah, yeah. Mietin mitä teen, minne tie tänään johtaa. Aamupala valmis, kahvi
Niin valmis kesään. Nyt se alkaa, tunnetko sen?